Kero! Ja näin lähtee homma käyntiin. Näin tulee sitten vierailijat. Ja sieltä pääsee lopulta Mosa sitten väliin. Saa vielä pelattua omilleen. Nyt on hyvä näköinen hyökkäys vierailijoilla. Hetemai. Hetemai laittaa oikealle Sarajärvelle. Sarajärvi lähtee pommittamaan. Hyvä vaarallinen matala laukaus vasenta. Ja sitten tulee ruma taklaus. Hetemai tulee takapäin sieltä Hakolan sukille. Selviää ilmeisesti kuitenkin puhuttelulla. Tässä tilanne uudestaan. Tää tulee kotijoukkueen. Heinonen jättää sinne Kaufmanille. Ja loistava paikka! Tällä kertaa ei saa Martin aivan ohjattua puskua maalia kohti. Pääsee aivan vapaasti kokeilemaan. Hakola lähtee laukomaan ja hieman sieltä ylänurkasta yli. Bussilastillista sanotaan näin, eli muutama kymmenen. Sitten lähtee hyvää vaparia. Se ei paljoa mene yli. Siinä oli Olinikilta erittäin hyvä vapari. Hyvä pudotus sinne Hetemaille. Olinik. Kloose! Hetemai. Sitten lähtee vaarallinen laukaus sieltä. Mosalta ottaa kimmokkeekin. Mosa ahtaassa paikassa. Kalastelee vapparia. Ei tällä kertaa onnistu. Hervas pääsee katkoon. Ja sitten todella kova yhteen törmäys. Ja sitten kuumenee tunteet. Erittäin ikävä näköinen tilanne, mutta toivottavasti siinä ei mitään sen vakavempaa satu. Hetemai. Nyt on hyvä näköinen hyökkäys vierailijoilla. Hetemai. Olinik painaa vasemmalla. Olinik painaa, mutta painaa tällä kertaa ohi maalin. Hyvänäköinen hyökkäys SIK:lla. Se oli vaarallinen. Parikymmentä minuuttia vielä peliaikaa jäljellä. Hyvä syöttö siinä vaihtotulleelta pelaajilta toiselle ja Batista loukkoon. Ja nyt siellä Murray pomputtelee. Pallo polttelee siellä. Sitten laittaa Marttinia vauhtiin. Ja sinne se tuleekin. Martti pääsee kokeilemaan. Ja sieltä! Kyllä se lähti itse asiassa valkopaidoista. Se on epäsuora vapaa potku. Valkopaitojen keskellä. Ja sitten pommittaa Hervas, mutta muuriin. SJK kestää. Ja sitten alkaa kyllä vahvasti näyttää siltä, että pisteet jaetaan tänään. Näin se on loppuvihellys ja ratkaisemattomaan päättyy tämä kamppailu. Hetken kuluttua vielä haastatteluja tulossa.